No niin, hei, se on Dinjota Pilsneri tällä kertaa. Tässä on vettä, ohraa, mallasta ja hiivaa. Keski. Partavainen saksalaistyylinen pilsneri, jolla on puhdas rapsakka, hyvin, mikäs tämä nyt sitten, well-rounded, tämmönen sopusuhtainen varmaankin, hyväsnä loppu, eli tommonen. Tässä aika mieto, aromi ei paljon tule, ja värihän on tommonen hyvin vaalea, pilsnerille tyypillinen, mutta ei liian vaalea, hieman kuparinen kuitenkin. Maku on virkistävä, kieltämättä vähän rapsakka, se mallas siellä maistuu. Humalat luonnollisesti ei niinkään, ehkä hieman jälkimaussa. Piristävä pilsneri, 3/5.